Teknologia siirtää rajoja koko ajan. Ja tulokset vain paranevat. Teknologian huippua hiustenhoidossa. L'Oreal Elvital Multivitamin Shampoo ja 3 vitamiinia. Pesee hiukset ilmaviksi, antaen vahvuutta ja kiiltoa tyvestä latvaan. Elämähän on haasteita. Vahvat, kiiltävät ja helpot kammata. Minulle lyömätön. Elvital Multivitamin Shampoo. L'Oreal, koska olen sen arvoinen. Talosi arvoinen maali on kartano, talomaali. Se pitää ja peittää hyvin sekä lateksilla että öljymaalilla maalatuilla pinnoilla. Ja sopii niin seinien kuin sokkelinkin maalaukseen. Kartanossa oleva pellava öljy tunkeutuu syvälle puuhun ja antaa kodillesi kestävän suojan. Kartano talomaali. Talosi paras ystävä. Kahta mä en kyllä vaihda. Toinen on nää direktiivin mukaiset tauot. Ja toinen on... tietysti tää aivan hervottoman iso Turun sinappi. Koe elämyksiä Etelä-Savossa. Hyvät naiset ja herrat! Nyt ensimmäistä kertaa Suomessa Sirkuksen kummajaiset näytillä Vaha-kabinetissa. Tämä on pakko nähdä! 1000 sekunnin tarkkaa jännitystä moottoripuistossa. Tehokkaampien mikroautojen, pidemmän radan sekä uusien ajanottolaitteiden ansiosta voit nyt ratkaista kavereiden kesken ykköskuskin titteli. Visulahti, Visulahti, siinä on kesälomatahti. Ota suunnaksi Visulahti! That don't impress me much. Säteilevä Shania Twain. Kesän kuumin uutuuslevy nyt kaupoissa. One for each team, eh? Alicia's in Parfum. The more admirers, the better, I say. Come on, Sergeant Flayton, you haven't danced with me yet. It's time this party was wound up. Oh.